Lähtömerkin sai numerolla 5 Kiira Koskiniemi. Springer Jolie, Kurikan ratsastajat. Valmistautuu numerolla 6 Karhunen. Verryttelyssä valmistautuu 7 Leinonen, 8 Sokka, 9 Moilanen. Mähän kysyin sitä joskus Hellu sanoi, että ei todellakaan. Ymmärrän kyllä. Jaa, joo. Siinä menee tosi hyvin. Voi kun se nyt menisi. Ehkä tippuja siinä meidän. Äiti tee sun jalalla noin. Se voi olla ja niitä on Vähän hipaasi, mutta ei tippunut. se vähän niinku tossa näkyy joku musta. Niin, ja sit se toi, mikä näyttää aina arkeilta. Ui, hipo, hipo. Jaksaa, jaksaa. Niin, Jollu se ei jaksa. oo ihan semmonen meidän. Jaksa, jaksa, jaksa. Jaksa, jaksa. Hop. Nyt kun se menisi ton mustan vielä, ettei se sitä kiellä. Jaksa, jaksa. Hop. Hyvä. Vielä, vielä, vielä. Vauhtia, vauhtia. Vauhtia, vauhtia. Vauhtia, vauhtia. Ja vielä.